Mitäs täältä löytyy? Täällä on Aki. Aki! Mitäs Aki, how you doing? Aki, mitä sä teet täällä? Aki, huomenta. Mitä? Aki, mitä sä teet? Aki, hei! Aki! Vittu sä uitkoon. Aki, vittu Veli. Sä juo lisää vaan. Aki. Se oja vieressä. Aki. Lasku! Menikö Aki boo? No vittu, se oli sammunut päässä. Sammunut. Patta muista silloin vaan kuulette vittu. Tätä biisiä vittu pelattiin pomissa. Potkasu. Ootko näin himaa tänä yöllä? Minä vai? Luultavasti kyllä joo. Tiedän moneen aikaan